Moikka ja tervetuloa uuteen ääniraidalliseen ratsastusvideoon, jossa mä menen Raffella mun Clevelandin ruunikko-orilla. Mä en hirveästi kuvannut meidän alkulämpöistä, mutta mä menen tämmöstä kahdeksikkoa ja laukonvaihtoja keskellä, joka on mun tosi yleinen lämmittelytapa. Ja sitten heti toiseen mun suosikeista, eli tämmöisiin pysähdysharjoituksiin. Näitä voi mennä missä tahansa askellaissa, mutta mä itse tykkään eniten tästä ehkä hankalimmasta. Eli pysähdys suoraan laukasta, sitten peruutus ja sitten suoraan laukkaa siitä. Siitä huomaa tosi hyvin, kuinka herkkä hevonen on avuille. Ja varsinkin jos hevonen tuntuu vähän laiskemmalta, niin tää on tosi tehokas harjoitus. Sitten lähdetään tulee ravissa näitä kahta pystyä ensin. Tässä mä yritin vaan vähän saada tuntumaa siihen hyppäämiseen ja erityisesti polvien nosteluun. Ja sitten lähdin heti laukassa. Mulla on siellä myös yhdet puomit ennen noita esteitä. Puomin ja esteen välissä on yksi laukka-askel, vähän niin kuin ohjaamassa sitä hyppyä. Ja mä laitoin aika pienet välit, joten täytyy olla aika pieni laukka. Ja se osoittautui vähän ehkä haastavaksi Raffelle. Tässä vähän videomateriaalia selästä käsin, kun mennään vähän niin kuin ratana näitä esteitä pikkasen ja vähän vaan ravaillaan ja laukkaillaan tässä välissä. Erityisesti tämä kahdeksikon meneminen tässä kentällä on tosi mun tyylistä ja siinä tulee kivasti mentyä molempia suuntia. Raffe tuntui tänään suht energiseltä ja tosi semmoiselta tasaiselta. Se ei ollut yhtään sähäkkä eikä semmonen estepommi, vaan aika semmonen tasainen. Ei ollut kuitenkaan ihan sen paras päivä eikä mun paras päivä, koska esteet kyllä vähän tippu välillä ja Raffesta huomasi, että se vähän hermostui siitä. Tämmöisiäkin päiviä sieltä välillä löytyy. Sitten korotetaan pystyjä ja nyt kun mennään vähän korkeampaan, niin varsinkin tää puomi tässä häiritsi mua tosi paljon, koska toi askelväli on niin pieni. Mennään vähän molempiin suuntiin ja sitten korotetaan esteitä. Hypyt menee aika kivasti ja tasaisesti. Aina voisi olla semmoista vetreyttä ja joustavuutta vähän enemmän. Ja mä haluaisin treenata vielä aktiivisemmin. Mä jotenkin aina suunnittelen sitä ja toivon, että ehtisin treenata aktiivisemmin. Mutta aina se vähän jää siihen, että se on aika harvaa se mun treenaaminen. Mutta se nyt on mitä on. Tää korkeus tuotti nytten vasemmassa laukassa ongelmia. Me pudotettiin monta kertaa, mutta mä sinnikkäästi yritän saada sitä sieltä yli. Vihdoin mä päätin ottaa sen puomin pois ja sitten tuli vähän reippaammin ja sitten päästiin yli. Ja tässä näkyy, että oikeaan laukkaan tää oli helpompi. Sitten vähän vaihdetaan esteitä, mitä mennään. Mä lähdin tulee tämmöstä Vinoa-sarjaa, jossa tulee keskellä laukan vaihto. Tää oli aika hyvä harjoitus. Mä en hirveän usein tee tällaista. Ja se ei ollut ihan kovin helppoa, varsinkin kun toi ensimmäinen este on aika korkea. Ja sitten tästä vielä okseripystylinjaa. Siinä tuli tosi kivan tasaisesti, mutta sitten toinen pysty kaatuu. Tuli ehkä vähän liian löysästi kuitenkin lähestyminen. Tässä oli nyt huomattavasti parempi. Siinä oli vähän tommosia pieniä kipittäviä askelia tuossa keskellä. Tässä tuli ehkä vähän reippaammin, ei tullut niin paljon sellaista pientä askelta siinä keskellä. No niin, siinä tuli paljon paremmin askeleet, jos huomasitte, sieltä ei tullut semmoista kiirehtimistä tai mini-askeleita, vaan se tuli aika tasaisesti. Tää oli tasainen. Samoin tämä tähän suuntaan. Ja sieltä jatkettiin vielä okserille. Ja sitten vähän ravia uralla hyppyjen välissä, että tulee vähän levättyä noista hypyistä. Ja sitten liikuteltua jalkoja. Ja edelleen kahdeksikko menossa. Ja sitten vielä vähän käyntiä myös, kun alkaa olla väsynyt olo.
Ja tässä kohtaa tosiaan alkoi jo jalkoja polttelemaan, mutta otetaan vielä muutamat tommoset hyvät sarjat, mihin on tyytyväinen. Siinä tuli oikein kivan näköinen sarja. Ja samoin tässä tuli tosi niinku rennosti. Etenkin tälleen vasempaan laukkaan. Oikeassa laukassa ehkä ihan tullut yhtä rennosti. Ja vielä yksi isompi hyppy siitä vasemmassa. Sitten mä halusin kokeilla pikkasen mennä koulua, mitä en ole Raffella ihmeemmin mennytkään. En ihan kaikkea kuvannut siitä, mutta erityisesti harjoittelin ihan niinku laukkaa, koottua ja vähän lisättyä. Ja sitten näitä laukkapiruetteja. Mä olin tässä jo aika väsynyt treenin jälkeen, niin jalat nousi kovin hyvin, mutta huomaa jotenkin, että tässä on vähän sellaista rentoutta, joka on aina positiivinen asia. Ja ihan nätisti tulee ravia sieltä Raffelta. Ja laukka näyttää pikkasen väsyneeltä, mutta ihan hyvin sieltä tulee tuommoista peruskeskilaukkaa. Ja vielä väsyneelle jalalle tietenkin vähän haastetta, eli passakea ja piaffeja. Tätä mä vedin aika rennosti. Ja sitten mä päätin vielä hypätä yhden kerran ton sarjan tälleen jäähdyttelyksi. Ja siinä oli mun tämmönen lyhyt treeni tällä kertaa syksyltä. Tää on jäänyt kokonaan multa editoimatta, koska mulla on ollut niin kiireinen loppuvuosi. Mutta tää tulee tosiaan nyt tässä vaiheessa. Tein tän joskus lokakuussa 2022. Miten sun mielestä Raffe pärjäsi tänään? Laita tonne kommentteihin alas. Ja laita myös, että kenellä hepalla sä haluaisit nähdä mun menevän seuraavaksi ja tekevän ääniraidallisen ratsastusvideon. Ja kiitos kun katsoit tän videon ja nähdään taas pian. Moikka!